Tässä nokikana antaa kyyti. Tosi pieni musta kurkkuikku. Ja nokikana aikaa senkin kimppuun tulevissa. No niin, se on aika huri. Joo. Aksu sanoi, että nyt täytyy jotain tehdä. Sinne se menee. Ne on onneksi kovin sukeltaa ennen kuin ne pääsee. Joo. Niin kuin ei saisi ketään muita olla, kyllä se on jännä lintu. Sitten se pääsi sukeltamaan. Siinä se tulee taas. Katsu sanoo nyt sen jäkin jotakin. Näkeekö se ottaa oikein vauhtia noilla isoilla takajalla? Menee se päivä noinkin. Se oli sukeltanut tonne asti. No, kohta käydään kimppu. Tuossa on niin paljon jotain tämmöistä aluskasvillisuutta, että se ei pysty edes kunnon sukeltamaan. Piiloon se meni kuitenkin nokikanaan ihmeessä. Ei siinä mitään. Jatketaan harjoituksia.